Tämä oli, synnyin täällä Putikossa vuonna 30. Ja tämä oli saarena silloin. Tässä on lato, joka oli mun isän omistuksessa. Kun isä tuli tänne, muutti joskus 27 vuonna. Ne tuli tänne, niin tämä lato oli siinä paikassa, minkä isä osti tuon mökin talon tuosta, niin se lato kuului siihen ja sitten se siirtyi meille. Ja tämä oli, tänne tultiin aina veneellä ja isä kalasti tässä muikkuja, ja sitten vei muikot tuohon asemalle, nosti veturi ja veturimiehet veivät ne Elisenvaaraan ja siellä ne myytiin. Menivät, että kauppa kävi ihan helposti. Juu. Ja sitten me lapset, tuossa rannalla oli, siinä oli kaikilla emännillä, oli padat siellä. Ja siellä keitettiin sitten pyykit parassa. Ja meitä oli lapsia, täällä oli Putikossa paljon lapsia, täällä oli, joka rannassa oli lapsia, aina uimassa. Hei, tässä rannalla kun on niin paljon elämää ollut, niin tervottiinko tässä veneitä samalla lailla kuin minä nyt tervan tällä hetkellä? Tervottiinko tässä? Eikö tässä ollut puuveneitä varmaan paljon tässä? Joo, tässä kaikki oli puuveneitä siihen aikaan. Ja meidän isä tervasi aina, kun vappu oli vapapäivä, niin isä tervasi silloin veneen. Kun muuta ei ollut lauantait vapaa kuin pyhä ja vappu. Joo. Ja puuveneitä täällä, soutuveneitä ei, moottoreita ei ollut monella. Yhdellä asemamiehellä oli moottori ja se kulki kyllä niin hiljaa, että me veljen kanssa sourettiin sen ohi, kun koetettiin kilpailla sitä. Joo, semmoista. Ja sitten tuossa sahalla oli, siellä oli laivoja ja paljon lotjia, joilla vietiin puutavarat Uuraaseen ja sieltä ne meni sitten valtamerilaivalla sitten Englantiin.